juuri alkamassa ja fanit ovat valmiina vastaanottamaan idolinsa, jonka ilmiömäistä suosiota on jo verrattu Messiaan uuteen tulemiseen. Christian on mun lahjani maailmalle, mun perintöni, jonka kautta kaikki maailman nuoret voi elää unelman tähteydestä. En tiedä, mitä täällä on tapahtumassa, mutta sillä on jotain tekemistä noiden fanien kanssa. Te saatte harmittoman muoti-ilmiön kuulostamaan joltain vakavalta epidemialta. Christian on vain niin suosittu, koska te suostuitte uskomaan häneen. Säkin voit olla vaarassa! Sähän oot... Kai sä muistat niiden uusien biisien sanat? Ne on oikein tullut kertova mistään, eikö se sävellyskaan kovin oma perään? No ei ole sun kohdeyleisökään. Mut siis eikö se toikin jotenkin loukkaa? Mä oon vaan realistinen.